siinä etunne vauhti, kuos sille soke. Eikä, eikä. Wait, kato itteeni peilissä. Nyt vähän, opsi tulee läpi, opsi tulee läpi. Rankka päivä on ollut oikeesti. Tänä on tehty oikeesti. Morjesta, ja se on Osmo, että tässä näin uuden videon parissa. Tänään tällä videolla te pääsitte kurkistamaan Hussan ja Mikael Gabrielin musiikkivideon kuvauksiin. Tällä videolla on kaikennäköistä hengailua kuvauspaikalta, sekä pääsitte näkemään, miten musiikkivideo on tehty. Tässä vlogissa on paljon urheilua, sillä tämä musiikkivideokin oli jalkapalloteemainen. Sen pidemmittä puheitta, mennään suoraan videon pariin. Kuvauspaikalle saavuttu. Tuolla on fudiskenttää, kodiskenttää. Täällä tällaista meininkiä. Hussa uusi fresh fade. Tom Brady. Oli kyllä aggressiivinen näin. Oli kyllä aggressiivinen. Sitten takaisin. Venä, mitäs tätä heitetään? Näin. Kato nyt. NFL 2025. Anna mä istun tähän vieraan. Mulla on yksi kysymys. Mä haluat sä tähän. Tänään iso päivä äijällä. Musiikkivideon kuvaukset. Mikä meininki? Hyvä meininki. Hyvä meininki. Niin kuin aina. Ei oo mitään lisättävää. Oho. Oi. Oho. Leijo, come on, se menee! Tuuleta, tuuleta. No niin. Ei oo huono oikein. Tuuleta vähän. Paita pois. No en mä vielä. Paita pois. En mä näytä takaa vielä, Oi. Pientä. Jengi tietää, mä oon sähly, mun nimi oli, tai siis mun puhelinnumero oli silloin 33. Piti reppaa tää vanhaa numeroa, kiitos. Vähän niinku mun Snap-nimikin on Oskari 33 sählynumeron takia. Voi vitsi, tää sairaan ihan yllä. Paljon sä outfit maksaa? Varmaan miltsi. Ai. Miltsi varmaan. Eka heitto. Kato toi. Kato. Siinä oli. Shura, NBA 2025. Autos Wunderbaumi, ajetutta tiellä jo vuosikausi. Mä et tunne vauhtia, kun on sille soke. Kamera tottaa kuvia, mä koitan niille pose. Tehdään täs vuote ja lyödään se leiviksi. Mä tänne menee himaa, vaan mä menen. Oot siis mun ja sun kaa vai? Tänään mäkin haluan tuolla sen painan. Mitä ei ikään vai? Mennään normaaleihin. Jäät, shoota. Sit sun vuoro. Uusiksi. Okei, MBA taas. Tää on MBA taas. On nyt kolmas vielä. Ei. Jep. Kyllä. Hussa! Tuliks toi pätkä? Se oli tarpeeksi. Mä en tiedä, tuliks se. Vaikka! Miksi tätä Hussas tuntia? Onneks ei ollut tällänen. Mitä täällä oikein tapahtuu? En mä tiedä oikeestaan. Vähän pyörii. Mennään hetki. Osmo, tuu vähän eteenpäin. Tuu vähän eteenpäin vaan. Osmo ja vitusti paitsi, jos valmii jo venaamaan. Jes, ja olkaa hyvä! Samu, lähde tulemaan! Sano se. Ja peli käy! Joo, eli otsi kameraa, otsi kameraa. Joo. Sit mennään, tuva. Sit kamera, Samu, kamera. Sit mennään! Ja poikki. Poinen vaan, toinen! Sieltä! Joo, ei! Jes, ja poikki! No. Hei, äijät! Saaks yhteen kuvaa kaikki? Osmo, käsimerkit pois. Ollaan niinku jalkapallojoukkoja. No niin, Osmo nautti, kun sä oot kuitenkin... Sä oot tietenkin paljon käynyt kaikissa musavideokuvauksissa ja muuta, niin eiks niin, että yksi parhaimpia juttuja on se tarjoilu, mikä siellä on? Catering. Ai että. Nyt tultiin mun niinku unelmaa. Kattokaa mikä täältä löytyy. Skede. Äijä on vanhoja skuuttiäjiä. Niin lähteekö sulla skeittijuttuja? Mulla on Skede kans takakontis. Ajo. No niin. Ei, hei. Niin lähetään. Ei vaan. Mut hei, lähteekö sulla skede trikkiä? En mä tiedä, että ei näillä kengillä viitti. Kyllä sä tiedät, tää, mä haluan, että tää menee puhki. Yksi temppu. Mä sain kerran kickflipin, sit mä lopetin huipulla. Okei.
Vauhit, ei tätä lasketa ilman vauhtia. En mä saa vauhdista mitään. Okei, mennään. Ai! Oh shit! Näitsä mikä save? Näitsä mikä save? Okei! Okei. Okay. Laittakaa kommenttia alas, jos me pitäis tehdä Tumen kaalalla tommonen skuuttivlogi tai joku muu, vaikka semmonen biisien reagointivlogi, jossa on vähän enemmän kontenttia tähän jonkaan. Laittakaa kommenttia alas. Joo joo, tehdään hullu skuuttimontaas. Ollaan valmiita. Koko tiimi on hiton ladattu. Tätä pelaa palloa. Tää fucking ei ja kuvaa tää niinku crossplay. Crossvlogaus. No, tässä on niinku nyt silleen Suomi-tuben kovimmat tässä näin. Asken mut pois tästä. Mulla ei ihan enää. Otetaan itekin. Mä rupean olemaan vähän vanha, tiiätsä. Mikä tullu, ynomaan se. Ei juma. Mikä meininki? Täällä ollaan musavideon kuoksilla. Mahtavaa. Joo, sikä kiva. Hyvä sää. En oo ennen ollut tällaisessa, niin nyt hieno kokemus. Mitä te oikein teitte tänään tää video? Onks te mitään silleen tietoa vielä? Pelataan jalkapalloa. Niin, ja mä oon aika huono tässä jalkapallossa. Mä katsoin, että jengi täällä vaan kikkailee ja kaikkea, niin mä ehkä vaan siellä muurissa niin kuin maali edessä. Mä oon tässä viimeisen kuukauden treenannut jalkapalloa, niin nyt on kikat hallussa. Tähän mulla on mitään likaa. Mä äsken saattasin jotain. Bro, kyllä sun naama on puhdas. Pitäkää sellainen feissi naamoille, että peli on lähtenyt täyntiin. Ei hymyily, vakava asenne. Yes. Meidän tiimi. No niin sit tähän näin. 3, 2, 1, FBI! Olkaa hyvä. Oikein tää oli ihan pitu huono. Ja olkaa hyvä. Paakunen vähän säätöä, mä tein jotain ihan omaa, mutta ei se mitään. Se on kyllä sitten meni vähän paremmin. Mielestäni tuomari voisi olla ehkä enemmän. Tuossa on muuten vähän jotain lipaa vähän. Oltiin vähän puolustamassa tossa. Ehkä mitään. Olis hittimaalia ja joo, vähän siinä. Oli vähän epäselvä, kumpaan suuntaan tekee maalia. Nyt sit vaan harjoitellaan. Urrrr! Eri laji. Olkaa hyvä. Tiedätkö, nyt sä vaan tiedät sen vähän. Ja poikki! Milloin pääsee vaihosta? Ei vaan mennä vaan. Onko se jengi se? Muistaa noin sanat. Mä en muista enää taktiikoita. Vähän sekavaa. Pitin pieni lämpöä. Miten meillä on hiki tässä niinku tokastu? Eka se ei oo hikeä. Yhtäkkiä tuolla vittu tuon kuuden jälkeen. Oli silloin väli, nyt me mennään. Jengi alkoi hikoilee, kun mä annoin vähän kuumaa vittu. Joo joo, tuuppikaa sitä. Herätelkää koutsia vittu. No niin, rauha rauhti, kun on sille soke. Kamerat ottaa kuvia, mä koitan niille pusii. Mitä? Ei voi tuolla lailla tehdä tuomari! Häh? Siinä niin! Tässä pitää esittää, että nyt tapahtuu jotain. Ja maali! Let's go! Taas näin, et beefaa. Aina kun mä kuvaan vlogia näiden enkaan, ne aina tappelee. Positive vibes on. Ollaan täällä kuvauksissa, kattokaa ketä me oikein löydettiin täältä. Tsiikatkaa nyt. OG. Eiran Jordani, eiks niin? Old time. Oi vitsi. Oi, nyt tuli heti. Edit. Paineet. Noni. Ai. Uusiks. Ei mitään. Mä oon heittänyt tarpeeksi sisään. Se, kun pääsen kameralle, niin se on pää. Pääsee äijän kanavalle. Oi. Tässä tulee hauskempi video näin, kun ne kaikki oli. menee toi kunnianimi Eiran Jordani vähän nyt. Se menee vähän pilalle. Täällä ollaan. Behind the scenes. Minkulla on tota noin, niin se esittää alta vastaan. Ja se voitti viimeksi, kun me testattiin. Ja sieltä easy. Se voitti viimeksi. Heittokisan tuo sen määrin. Mut se on kato oma kori. Mä tiedän miten se kori toimii. Tuletko häksit siihen? Kato, se on swish. Mikä on sun lemppari koristelaa? Tällä hetkellä salee Luka Doncic. Elikkä mä kutsun Se on himmeä äijä. No niin Doncic. Doncic, Luka. No niin Luka.
Ai ai ai, se oli virhe. A1. All good. A1. Kiva, että saa vähän juosta. Elikkä voittaja oli Jordan tällä kertaa. Se on Eira Jordani, ei voita kyllä täältä stadista ihan hirveä. No sillä ainakin tuli voitto nyt. Tää on niinku, tää ei oo eka vuosi. Toi jääpä pelaa korista. He got the new balance. Let's go! Ja siellä. Let's go! Se on siellä. Jotenkin näytti. Tää on yllättävän vaikee tää kuvaaminen. Eikä. Kattokaa, toi on Mansionin sopittu. Ei. Näit sen? Se oli melkein siellä. Sain. Hyvä. Varokaa. Se saattaa olla. Ei se oo. Ei se oo. Vanna tila. Taas se venä. Kyllä se on kova. Siis. Ei omalle kanavalle voinut jäädä nollille. Damn. Siin te näitte. Turengin Jordan. Ottakaa vaan ne hajuraatit. Kuka vaan, joo, lähemmäs vaan. Tässä ei oo mitään turvaväleitä. Kaikilla on rokotettu. Mä en ollut näin lähellä ihmisiä 2 vuoteen. Vamma menee tänne tyymäis, musta on tosi energiaa. Tänne mä en valita eikä aio imaa. Musta on tosi energiaa. Tänne mä en valita eikä aio imaa. Wait, kato itteeni peilis. Koita elää nyt kun en voi elää enää eilis. Ylös! Toinen! Ylös! Kuva, Kramppa! Nää jalat on vittu. Tässä on sellaista lihasta itse. Kramppa aika moni paikka. Ottaa tällaisia spurtteja. Kiitoskin. Kiitos. Tuomari väli hoituu hoitoon. Me tehtiin äsken jotain legendaarista. Se ei tullut videolle, mut mä syötin. Mä syötin niin hieno, että meni maaliin. Oliko se James, joka sen teki sit? James sai! Se on Osmon syötöstä. Puhikaista maalia. Teho kaksikko. Mä heitin paidan pois ja kaikkea. Vittu koi tuli. Joo. Ai. Mis meni? Oh shit. Pomo huutaa. Villa äkkiä. Koko päivän mä oon tätä kuunnellut. Siis kuvaajan duunissa. Mä tarvii jotain kameraa. En tiedä mihin. Puhuks mä jotain? Okei. No niin, nyt ollaan täällä kentällä. Täällä on... Nyt on pallo mulla. Täältä niin. Täällä ollaan tää. Pelataan kovaa. Tää painetaan kovaa. Nyt vähän. Opti tulee läpi. Mennään. Hyvä. Mitä vittua? OK! Husta täällä! Toi laita! Takalo! Mitä? Sieltä. Huhhuh. Aikamoista. Sieltä. Aikamoista juosta tän kameran kaa. Haaveri. Täytyy lähettää se himaan. Kuinka paljon mulla on aikaa? 3 sekkaa. Fuck. 3 sekas on ennenkin ehtinyt tekee paljon juttuja. Okei. Yes, käy. Samu, hei! Nää on väärät treenit! Lähde menee! Come on, syötä! Jesus fucking Christ. No niin, he's a rap boys. Lähetään himaa täältä. Kiitos. Rankka päivä on ollut oikeesti. Tänään on tehty oikeesti. On. Nyt on kuvaukset done. Millainen fiilis tästä päivästä? Muutamia sanoja. Hyvä fiilis. Äijänkaan oli hauskaa pelaa fudista ja korista ja amerikkalaista fudista ja pari kikkaa.
tuli tehty, mihin äijä ei oikein osannut varautua. Ja se oli tämän päivän niin kuin koho kohti. Kyllä, todellakin. Hei, kiitos äijälle vielä, että sain tulla messiin. Laittakaa kommenttia alas, jos te haluaisitte, että me tehtäisiin joskus Mikun kanssa aallon kuohu tai joku muu video. Että katsotaan, mitä engi on mieltä. Mut hei, kiitos vielä äijä. Ei, kiitos. Oli aivan mahtavaa nähdä äijä. Huhhuh! Aikamoinen päivä takana. Illan tähti, pussa tai itse päivän tähti. Tässä näin mun vieressä, kuten engi tietää. Millainen fiilis on nyt näin kuvauksen jälkeen? On kyllä tosi väsynyt. Mut tulee kyllä ihan vitun sairas. Niinku, ihan huolella. Todellakin. Hullu meininki. Näitä mäkin vähän pelasin fudista tälleen. Ääni on lähtenyt, kun mä oon huutanut tuolla kentällä niin paljon. Tosi hauska päivä. Kiitos kaikille täällä olijoille ensinkin, äijälle varsinkin. Tossa oli tää video. Kiitos teille kaikille, jotka pääsitte tähän asti. Muistakaa käydä tsiikaamassa myös musiikkivideo. Tuolla linkki löytyy videon tiedoista siihen. Ja laittakaa kommenttia alas, mitä filasta videosta. Jättäkää peukut tähän, jos oli hyvä video. Ja tilatkaa tää mun kanava. Seuratkaa meitä kaikki IG-kesket paikalla. Nähdään ensi videon parissa. Kiitos, se on moro.